Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa sunnuntai-iltaa ja tänään iltapalaksi köyhiä ritareita. Ja nämä ensimmäiset on tehty kauramaitoon tässä ja noi on normimaito. Vähän meni pannu kuumaksi, kun tätä kameraa lähi etti. Eli tässä on köyhää ritaria ja mansikkahilloa päälle, eli tämmöisillä sunnuntai-iltapaloilla nyt mennään. Joo. Tosiaan tämä kameran hakeminen nyt tässä vaikeutti homma. Eiköhän noit tuu syötyä, luulee hän. Tosiaan pitää vaan muistaa, noin oli maidolla ja nämä oli kauramaidolla. Eli tämmöistä ritarin tynkää tänään iltapalana.